Kyllällä ja lällällä. Niistä vaan ollaan tuota Jällivaarassa. Kahvat tänne. Kuumaa vettä. Kuumaa vettä puuautolla. Pikkusen on tämä parkki tämä. Vettynyt tässä. Nyt on tuon poutanen keli, eilen tää sataa vettä. Vettä kun Esterin tuota hanuurista. Jospa se pysyis poutasena tämänpää. Katotaan mä höpötyks tällä toisella puolella. No. Perkele on niin nihkeetä nämä koivut. Hyvää takaisinpäin. Sehän olisi tuota torstaakin päivä. Ei tai anteeksi. Keskiviikko minä eli jo piru huomisessa. Keskiviikkoa sitä eletään jo. Pikku lauva, lilla lördaki. On perkele nihkeitä nämä koe. Ei niinkö yritekään luistaa tuo kettingin ala. Tämä tuli. No. Tämä pouvali viikonloppuna perjantaille ja lauantaille, niin vissiin vesisajetta, ainakin eilettään se vielä näytti tuon härmän. Saappaat nähdä, että tämä nosturilla ottaa nuo kettingin. Visuusti tulla välissä. Kehtä repi. Oikaa! Sitähän taas neljä. Mitähän se oli? Jälkeen neljä taisi olla, kun minä olin tuota paarumeita koputtelemassa hallin pihalle. Siitä hiljalleen lähin tuota. Oho. Minne se tarttukin? Jaakin on se tämmönen ketingit. No. Joko ne lähti? Joo. Ne on siitä vaan pohjallisia. Pohjallisia pinoa. Eivät tuota märkä. Olisiko tuota mitään panna toinen vähän paksu? Paksumpi puu. Mistä minä oot? Tuosta. Ylempäs minä otan, niin se varmaan sortuu koko opin. Silviissi ja tolviissi. Oho, oho. Minkälaisia nämä on purkka, kun melkoisia oli lastatakki.
olivat niin tuota... No niin pitkä se meni hyvin, kun tätä märkiä saa nostella kyytiin. Niin oli eilettä vettä satanut, niin onko se yöllä vissiin satanut vielä vettä. Ne aina nyt jotenkin onnistu laittaa kyytiin. No, siinähän on melkoinen oksahanka, kun ei meinalle. Ne märät puute niinkin oli helppo laittaa, kun ne kuitenkin luistaa tuohon, kun vähän painelle. Vasta kun näitä alkaa näitä ruutikuivia tulla sieltä pinoon sisästä. Sitten se alkoi taiteilla. No! Nääkin näin pitkiä nämä puu. Tuntuu, että ei sovi purkaamaan. Ei toki jalakaan lyö. Tämä etunippu tähän niin ensi töökseen. Sitten auto tuohon. Auto puoliksi tuohon rintuukseen. Sitten takanipulla, oho, no on sillä ne pyöri vähän niin kuin itestään seuraavat pohjapuut mennä tuohon, jos se vaan pysyy kuivana ja keli, niin mennä tuonne. Eilettäin kävin kuituja hakemassa siitä. Yhden kurman jo siitä lanssista. Ja melkoinen nousu on sieltä. Meitä astetta pitää sen loppukliimaksi oli siinä, että millä minä kolmosella tulin. Meidän alla panin kolmosen ja telit, kiikku ja kaikki lukot päälle, niin siitä se ryömi hiljalle. Oli oikein semmonen miehekäs törmä siinä. Oi, miten se tuo tuli? Eläväpyörä. Miten se noin pääsi tuo kääntymään tuo yksi? Käännetäänpä se tuota oikea asento. Eihän ne kun ne ei luista, niin ei luista. On tänään olettava perkele armoton pyykääminen ja kamppeien pakkaaminen. Pitää melkein kahteen matkalaukku ottaa ja matkalaukku ja sitten tuota reppu ottaa, putkireppu, mihin laittaa sitten nuo alahärmän kamppeet, niin tarvitsee koko matkalaukkua kiikuttaa matkassa. Lähetään tuota perjantaa aamuna, niin varmaan joskus 9. Mä sanoin tuossa, pitääkö mulla sanoa, että lähettiin perjantaa aamuna, kun tämä näytin tullako tämän jälkeen. Joo, sen lähtemisen jälkeen tämä video, milloin tämä tulee. No kuitenkin perjantaina on 90 huudella lähettään tuota Oulusta tuon härmää kohti ajelemaan hiljalle. Serkkupojan akkuautolla lähetään Teslalla ajamaan. K-
pakko kokeilemaan, että päästäänkö moneenko pysähyksen taktiikalla. No, sehän on rappea, joka... Ei kyllä ne Teslalla menee, kun siinähän on rangea. No, miten ne tulee rinkissä? Ajattani on paha kerran, kun on porukassa semmonen auto, millä on vähän matkanteko on halavempaa tuota. Lähdetään sillä käymään sillä reissu. Siinä ei montaa kymppiä mene, kun käy ajamassa. Mitä siinä tuu 1000 kilometriä, niin tulee varmaan koko matkan pittuaksi. Ja tämä ei sitten millään lailla muuta se matkan teo halapus minun mielipiettä sähköautosta. Ne on leluja, niin ne on leluja. Lähetään nyt käymään. Taas kääntyi joku poikittaa sinne ja poikki tietenkin se meni. Vielä tuonne päälle, jos pari kouraa nostaa, niin siellä alkaa olla mahtaa tuota oikeassa korkeudessa. No! Nyt se tarttuu. Siellä joku oksahaara. Oksahaara kun oksa oli oksa ja se äsken syöpi naamasta. Vieläkö sinne yltää laittamaan yhden kohdan? Oli sen tuonne kauemmas, kun mä tuosta vähän tuonne taaimassa tuota puuta, kun se tuli tuota siinä. Ja lähdetään vesilinjalla alaa härmää niin kuin viime vuonnakin. Ei niin kuin yhtä hotsita tuota kännissä örrätä siellä. Varsinkaan kuin viime vuonna, kun näki minkälaista porukka siellä. Varmaan oli niin tiedottomassa tilassa, että ei mitään hajua, että on käynyt edes koko kisoissa. Mukavaahan tuolla oli olla selvinkin päin. Jääkö ne tuommoinen yhden yön reissun? Näillä kilometreillä niin se on aika raskas lähteä, jos siinä yhden tai kaksi päivää kaljottelee. Toivon ikinä. Tää sitten Puolassa ottaa vähän soosia. Vähän halavempi paikka kupitelle ja... On se vähän niinku lomareissu. En minä viime vuonnakin niin siinä stadionilla niin... No se oli vähän pettymys se kaljahomma siinä stadionilla, kun se on tuota... Sehän ei ollut ko... Oliko se 3, mitä se oli, 8-volttista vai mitä se oli se? Ölperö siinä, kun se oli tuota... Niillä oli joku sopimus siinä, että ei väkeviä kaljoja niin kuin myyä. Se jostaisi sieltä stadionin sivulta muistaakseni löytyi se.
tiedon, kun puolankieliset sivut ne oli, että minä käänteellä katsoin, niin se oli jotenkin siihen, kun se on urheilustadioni, niin sen takia ei niin väkevää olutta siinä kaupata. Tai ei se nyt kallista loppuunsa ollut siinä siltikään, vaikka siinä ei täysiä potkuja ollutkaan. Mutta sitten siellä niin kaupassa, kaupungilla kun menee, niin niissähän siellähän on edullista, kun kävi ostamassa tuon hotellihuoneeseen vähän tuota janoon juomaan. Sattuu vielä niin hyvä tuuri, että siinä oli se viereen sillä korttelilla oli tuota viinatukku, tai ei se tukku ollut, mutta se tuota 24/7 möi juomaa siinä. Se oli yölläkin auki. No. Nämä loput tänne alemmas, kun se tuota nupin loppu saadaan tuonne. Siitä ne on nyt nämä pohjakapulat, niin on valmiin. Pannaanpa ne siihen. No, vieläkö sinne riittää puomissa? Nyt se tipahti siltä leukajien väliin. He eivät pyöri sinne maan pinnalle nuo puut laittaisi. Tänne vissiin kuulemma tulee tuota eri, tänne vissiin rakentavat tuohon, se tulee tuonne, missä minä silloin kuvasin, puhuu sitä vaihelaatikkoremonttia lähestä silloin, vein ne kauemmas sinne terminaaliin, niin sitä vissiin laajentavat, se sinne vissiin tulee niinkö tämä energiapuuhomma sitten tulevaisuudessa. Se viepikö ne tästä kaupungin nurkilta sitten tämän pois, että on. Kuuluuko siitä niin paljon ääniä tai jotta, että ne vievät tuonne niin kunnolla kauassa. Samalla lailla kuin kiirunnassa. Niin näin kiirunnassa, se oli ihan samalla lailla se oli. Kaupungin laijalla siinä se. En tiedä, mutta näin kuulin. No. Tehdäänpä tuosta tuo keppi, kun se töröttää. Pinoon pää. Kylläpä on vaikka minkälaista öttiä liikenteessä. Saa nähdä minkälaiseksi se menee, jos yleisesti ajatellaan tätä energiapolitiikkaa nytten, niin
Joo, tuo on mennyt vähän niin nyt jo päin perisettä niin ajojen suhteen, että tuota... Näitä ajetaan näitä... massapuita tuota näihin lämpövoimaloihin, niitä ei tahdo riittää sitten... tuota alaspäin kotikuormaksi enää kuitui. Tää on mennyt vähän joka paikka, kyllä se Suomessa ei oo ala olla jo paiko, että se haittaa tuota. Haittaa jo niinkö kuitupuun saantia, että laivalla sitten kuskataan. Niinkö täällä ei laivat olokulla tulee joka viikko puuta. En tii. Heidän puolelle minä, jos me mehtää omistasi ja... Pitäis miettiä, että mihin minä myyn massapuun, niin kyllä minä lämpövoimalaisen myyn, että mä jota möin sinne. On siinä niin valtava hintaero. Katsotaan, taas tuo sama poro tulee tuolta. Se oli jo maanantaina, kun minä tänne tulin, niin se oli tuossa nukkumassa tuossa pinon vieressä. Se piti mulla ajaa siitä pois. Meneehän mäkeellään siitä, että tuota... Tippuu vielä puu päähän siitä. Siinä se kierti sitten auttaa ympäri, kun mä purin. Se näkyy vielä täällä olevan. Se on täältä löytänyt vissiin semmosen rauhallisen paikan. Saa pitää käppäillä ja limpailla, kun ei kukaan oo jatkuvasti häirittämässä. Niin on hienoa pölyä tuo parkki, että ne pölissee tuo. Ennen kuin ai lähtee tuonne pikihittiille, niin jaa pannaanpa tuo. Kilistä jää päälle. Hyf! On sitä vaikka minkälaista öttiästä liian. Miten sitä poroa pitää kuhtua? Siellä se kävelee limppaille. Kävelee limppaille. Kahtoo vain tänne päin. Mitä se siellä? Paksu poika okei, yksistään höpöttää. Tää peliä kattuu. Tää mitä toi niinkö oli siinä fingerpori? Vitsi tossa. Stripissä, kun se tuota heimu vesaa siinä tuota kissalle tuota lirkutteli, mitä se miu ja tse ja mitä kaikkea sille sanoi, niin kissan päällä oli sitten ajatuskupla, että mitähän se tuokin tarkoittaa, jos se osas puhuu. Kahto tähden piru sieltä. Tuo on vähän semmonen kapisen näköinen tuo poro, kun se on. Se on vähän niinku huono karva se. Näkyy niinku nahka läpi. Ihan semmonen vaaleanpunainen iho näkyy. Nahka tulta läpi. Karvat on niin harvassa. Tiedän mikä psykopaatti se on. Tuonne selustaan menee hyökkään. Täytyy tuosta ottaa vähän rungon päästä. Sittenkin pois, kun sattuu tuon sopiva kapula tuo.
Vähemmäksi kuitenkin. Noin. Silloin vähän on synkän näköinen tämä keli. Tundretista alkaa olla tuota lumeet jo lähtenyt. Eihän se tuossa ole se hiihtokeskus, kun se on. Onko se tuonne? Tuollahan se. On, ei kun tie se vissi, joku hiekka se on vissi. Siellähän se on hiihtokeskus. Niitä on, niitä rinteitä on. Minun käsityksen mukaan menee noin. Kiertää jonkun tuonne takapuolelle, kun se tuosta tulee alas. En tiedä, miten siinä on hissipolitiikka. Kuin paljon siinä on ja montako rinnettä siinä on yleensä. Siihen menee aika liikaa. On sitä öttiäisiä tässä, kun se on tämmöstä parkkia ja sitten on vesi urakkuussa. Hyi. Puhelin on soi. Kyllä se silloin soipi, kun et ole autossa, enkä hän ottaa matkaa. Pitääkö te pyöräyttää tuu? Mistä näitä näin maaton tuli tänne? Saadaanko niitä ajatettua tuota pihalle tulla ilmaletku? Pyörätään tuon pihan laijalle ja tuota pidetään vartin tauko. Menkää muualle, elukat. Joko näkö meni vähemmäksi tuossa vielä yksi. Yksi näkyy lentele. Nyt se lähti kahtelemaan tuonne, minne kippaavat noita puujätteitä. Toki suuri. Siitä pannaan tauko pian. Sammutetaan mallin vuoksi. Semmonen, minä palan kahtomaan tuon puhelimen läpi. Hyvä.